coronavirus are increasing everywhere, and there are happening so many things that one cannot even report everything. Tapahtuu niin paljon asioita, ettei oikeastaan pysty millään lailla näitä raportoimaan. Anyway, it is said that in China there is some kind of basic level reached, and the numbers are not increasing, but now the center has moved into Europe, and in Europe these numbers are increasing everywhere, and many countries are closing their borders. Näitä lukuja nyt Kiinan suhteen ei enää nähtävästi nouse. Raporttien mukaan Kiina on saavuttanut jonkunlaisen tasapainon, mutta nyt se keskus on siirtynyt Eurooppaan ja monet maat sulkevat oviaan tai noita rajojaan. The latest is that that Denmark has been closing the borders, the first of Scandinavian countries, and Russia is also closing the borders. There are discussions now that Poland and Latvia are going to close their borders as well. Eli Tanska on sulkenut rajansa, Venäjä, Puola tulee nyt sulkemaan ja Latvia. So I think that we all are following this news in very deep ways. Varmastikin kaikki seuraavat nyt näitä tapahtumia hyvin voimallisesti. So we are not going to go into those facts at the moment. We just state that this is the pandemic situation. It is something what has to be recognized, and we have to find our place now in that whole thing what's going on planet, in humanity. Toteamme nyt tähän, emme mene näihin yksityiskohtiin nyt enemmän, vaan toteamme, että tämä tilanne on nyt pandemia ja luvut nousevat kaikkialla, tilanne on vakava ja sitten meidän täytyy löytää oma paikkamme tässä. It is very important that we understand that now we have to strengthen our work within. On tärkeää, että ymmärrämme, että meidän on vahvistettava työtämme ja riviemme sisäisesti. And also, if you do not have any triangle workers or triangles related to you, so please form now if possible, because the triangles are those which the higher ones can be use. Jos sinulla ei ole vielä kolmiota itselläsi, niin nyt on hyvä aika se muodostaa, koska kolmioita pystyvät korkeammat olennot käyttämään. So we will go into our meditation ja menemme sitten mietiskelyymme. And let us remember by DK. Muistakaamme DK:n huomautus. Remember always, brother of mine, that it is fear that permits the entry of wrong potencies. Muista aina, veljeni, että pelko on se, joka sallii väärien voimien tulon. So this is what we have to work in our surroundings, that the fear is not the one which is going to descend. Ja meidän täytyy omissa ympyröissämme pitää huolta, että pelko ei ole se, joka laskeutuu. So now we will start the meditation. In your own words, offer yourself to the soul for recharging. Nyt omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi uudelleen voimistettavaksesi. Oh.
alignment, virittäytyminen. Achieve your alignment consciously with your group. Tietoisesti saavuta virittäytyminen ryhmäsi kanssa. And focus on your group and the group which is now present. Virittäydy ryhmiinsi ja paikalla olevaan ryhmään. And on your triangle workers, members ja kolmiojäsentesi kanssa. Shifting polarization, polarisaation korotus. Shift of your astral polarization on the higher astral levels. Siirrä astraalinen polarisaatiosi korkeammille astraalisille tasoille. A task is occupying the attention of a very large number of disciples at this time. Tehtävä, joka vaatii huomiota suurelta määrältä oppilaita tässä ajassa. The reason for this is that a very great part of the work of the returning Christ will affect greatly the astral plane. Syynä tähän on, että palaavan Kristuksen työstä suuri osa vaikuttaa astraalitasoon. Disciples are therefore needed who can absorb, transmute and transfer light. Siksi tarvitaan oppilaita, jotka kykenevät vetämään itseensä, transmutoimaan ja siirtämään valoa. This turmoil is caused by an increasing descent of the Christ energy from the Buddhic plane into the astral plane. Tämän myllerryksen syynä on Kristuksen energian lisääntyvä laskeutuminen buddhiselta tasolta astraalitasolle. A necessary aggregation of spiritual force of a strength sufficient to create a reservoir of this energy of which the hierarchy can avail itself as it proceeds towards externalization. Välttämätön henkisten voimien kerääntyminen, joka on riittävä luomaan tämän energian varannon, jota hierarkia pystyy käyttämään hyväkseen edetessään kohti ilmestymistään. Sound the sacred word Om, clarifying the aura and the atmosphere and the processes to be followed. Lausumme pyhän sana Om puhdistaen auraa ja atmosfääriä ja seuraavia prosesseja. Polarization upon the mental plane. Polarisaatio mentaalitasolle. Polarize yourself consciously upon the mental plane. Polarisoidit tietoisesti mentaalitasolle. Turning out all lower vibrations and reactions. Sulkien pois kaikki matalammat värähtelyt ja reaktiot. Hold the mind steady in the light. Pidä mielesi vakaana valossa. And focus yourself as high
in the head as possible, keskittäen niin korkealle pääkeskuksessa kuin mahdollista. Sound the sacred word Om audibly and breathing it forth from the head to the heart. Lausu nyt pyhä sana Om ääneen, hengittäen sen ulos pääkeskuksesta sydämeen. Spiritual triad, henkinen triadi. Orient yourself to the spiritual triad. Suuntaudu kohti henkistä triadiasi. Through an act of the will, tahdon päätöksellä, and the imaginative use of the antakarana, ja kuvitteellisesti käyttäen antakaranaa. And we contemplate few things by decay. Pohdiskelemme muutamia asioita, mitä mestari DK on sanonut. Something about diseases. Muutamia asioita, jotka liittyvät sairauksiin. Contagious diseases, epidemic or endemic, which have a group origin and involve the man as a part of his group karma, but are quite frequently unrelated to his personal karma. Tartuntataudit, epidemiat tai endemiset, jotka ovat lähtöisin ryhmästä ja jotka koskevat ihmistä osana hänen ryhmäkarmaansa, mutta jotka usein eivät liity hänen henkilökohtaiseen karmaansa. So now when we have this kind of epidemic, pandemic really around the planet, this is the karma of humanity. Kun tällainen pandemia on, tämä on ihmiskunnan karmaa. We are part of humanity and that's why we are participating in it. Olemme osa ihmiskuntaa ja siksi osallistumme siihen. But this is something very deep. Steiner was telling about a lot about diseases, as DK has, and Edgar Cayce and many of the seers and yogis, great teachers and sages. Monet suuret opettajat ovat puhuneet taudeista. Steiner puhuu hyvin paljon, Edgar Cayce, mestari DK, erilaiset pyhimykset ja suuret opettajat ja joogit. There is something what Steiner was pointing out, that disease is, and I think DK is as well, disease is related to matter and its condition, what we have it here from earlier solar system.
Eli tuo aine itsessään pitää tauteja, joka on peräisin jopa aikaisemmalta aurinkokunnalta. The so-called children diseases are kinds of that what Steiner points out that we should go through them because they are those moments when the soul is working through the matter of, we can say old matter, the earlier solar systemic matter, which is then transformed into a little bit higher pitch, into the higher vibration. And that's why if you think that when children have those diseases, after those, when the child has gone through it, the expansion of consciousness always happens. Always children are learning something new after these big children's diseases. Kun katsomme lapsia, niin heidän tietoisuutensa laajenee aina tällaisen lasten sairauden taholta. And this we can think that this disease, always disease is related to the etheric body and its organizational factors. Aina taudit liittyvät eteeriseen kehoon ja sen organisoitumiskysymyksiin. We can be sure that this is when humanity comes out from this disease, certainly bringing expansion of consciousness. And in that sense we can see that how it is related to the first initiation. Humanity is going through the first initiation. Is it going through this disease? Certainly not yet through totally, but this is a part of it. Eli ihmiskunta on menossa ensimmäistä vihkimystään läpi tuon taudinkin taholta, mutta ei koko vihkimystä, vaan tämä on osa näitä askeleita. So we have to look very deep into the question of this disease. What is happening? What do we learn now? How we are cooperating? How much do we see the fear? Meidän pitää katsoa, että kuinka me olemme yhteistyössä, kuinka paljon, mitä se kehittää meissä, kuinka paljon myös pelko kasvaa. So we have to work as disciples now with that thought form, clamorous thought form of fear. Ja nyt meidän täytyy oppilaana työskennellä tuon harhaisen ajatusmuodon, pelkoajatusmuodon parissa. And in that sense help humanity, and that is our work now. Ja siten auttaa ihmiskuntaa. And this to what these epidemics are related to another epidemic. Ne, mihinkä nämä epidemiat liittyvät, ne liittyvät erääseen toiseen epidemiaan. DK says, because the astral conditions of fear, worry and irritation are so widespread today that they might be regarded as epidemic in a planetary sense. Koska pelon, huolen ja ärsytyksen astraaliset olosuhteet ovat nykyään niin laajalle levinneet, että niitä voidaan pitää jopa epidemiana planetaarisessa merkityksessä. And then we are creating this which is circle because both of them are relating to both of them. Eli me luomme tuon noidankehän, koska molemmat liittyvät sitten toisiin ja vaikuttavat toisiinsa. The more we fear, the more, as DK was saying, that we have to remember that when we have these fears, we are attracting these lower potencies. Meidän täytyy muistaa, kun pelkäämme, vedämme noita alempia ilmenemismuotoja. So it must be borne in mind, however, that where there is illness or discomfort or disease which is not related to the final dissolution, the causes thereof are to be found in many factors. On kuitenkin pidettävä mielessä, että jos on sairaus tai vahva tauti, joka ei liity lopulliseen hajoamiseen, sen syyt löytyvät monista tekijöistä.
And we remember that now Pluto is in Capricorn, and which is a earth sign, so that's why all what is on physical plane is going to be affected the way how Pluto works. Eli kaikki se, mikä on maan tasolla, tulee vaikutetuksi Pluton taholta. Pluto on Kaurissa. And but Pluto is the transformer, mutta Pluto on se, joka transformoi. Pluto is the healer. Pluto on myös parantaja. And Pluto is the one who is resurrected or having the new birth. Mutta myös Pluto on se, joka ylös nousee tai jolla tuo uusi syntymä tapahtuu. They can be found in the surroundings, those diseases. They can be found in the surroundings, for a number of diseases are environmental and epidemic. Niitä voi löytää ympäristöstä, koska monet sairaudet ovat ympäristöön liittyviä ja epideemisiä. In the turning in of the individual to stream of poison emanating from world hate or from psychological complexes with some of which we have already dealt. Yksilön virittäytyessä myrkkyvirtoihin, jotka ovat peräisin maailman vihasta tai psykologisista peloista. So this is very deeply rooted in us, that if we are incapable of changing something, so then it will be always manifested as disease or some kind of disorder. Kun meissä on tekijöitä, joita emme pysty emmekä osaa korjata, ne silloin aina manifestoituvat sairauksena tai jonkunlaisena vajavuutena. And in the diseases, if I might so call them, which are indigenous to the matter of which humanity has chosen to construct its physical vehicle. Ja sairauksiin, jos kutsuisin niitä siten, jotka ovat alkuperältään aineesta, josta ihmiskunta on päättänyt rakentaa fyysinen välineensä. And that is then the work of Sanat Kumara at the moment. Whenever we see this kind of pandemics which goes through the humanity all around, then there is some kind of inner reason which is now descending. One of it is Christ returning, and these greater ones which are all the time nearing humanity, which is causing now that their vibration is pulling out those things what has to be transformed in the body of humanity. Ja tuo yksi syy, minkä takia nämä tilanteet manifestoituvat, on, että Kristus lähestyy ihmiskuntaa ja nämä korkeammat olennot lähestyvät ihmiskuntaa, ja se saa vedon vetäen ihmiskunnan kehosta näitä tekijöitä pintaan. And then we can turn towards Pluto and really contemplate Pluto and how Pluto is going to help us to heal this and transform this. Pluto is always affecting humanity, or always affecting wherever Pluto is active. It will do some kind of digging from the ground into the daylight. Se milloin Pluto toimii, niin se tuo aina jotakin pintaan. That's why it is the process that could not be avoided. Siksi näemme, että se on asia, jota emme ole voineet estää. But how we are working at this point is the key word. Mutta millä lailla työskentelemme nyt on se avainasia. So now we will align with those great forces of light which are going to help humanity and going to direct humanity into the new way of being. Nyt virittäydymme niihin
voimiin, jotka auttavat ihmiskuntaa ja jotka kohottavat ihmistä sinne suuntaan, mihin sen olisi nyt mentävä. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuvat hänen nimessään, siellä hän on läsnä. So let us gather in his name. Kokoontuukaamme nyt hänen nimessään. And let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And now when we go into the work itself, ja kun menemme tähän itse työhön, let us remember, muistakaamme. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimessään, vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. We follow now 5 minutes silence. Me jatkamme kohta 5 minuutin hiljaisuudella. Of complete silence, täydellisellä hiljaisuudella. Preserving, if you can, an unmoved consciousness. Säilyttäen, jos vain pystyt, liikkumattoman tietoisuuden. The charging with spiritual light and force can then take place. A true quiet union. Latautuminen henkisellä valolla ja voimalla voi silloin tapahtua, eli todellinen yhdentymisen hiljaisuus. It is done by the soul, your true self, gathering you, its personality, into itself. Sen tekee sielu, todellinen itsesi, kooten sinut persoonansa itseensä. We start a period of complete focus silence. Aloitamme täydellisen keskittyneen hiljaisuuden in working for dissipating the thought form related to coronavirus. Työskennellen koronavirus-ajatusmuodon hajottamiseksi. We seek to present an unobstructed channel for the inflow of light, love and help and solution from the hierarchy. Pyrimme tarjoamaan esteettömän kanavan hierarkian valon, rakkauden, avun ja ratkaisun vuodatukselle. And focusing on the planet Pluto, virittäytyen myös planeetta Plutoon. Visualizing how the chains will come out of this into the new vibrational level in the etheric body of humanity. Ja kuinka tämä vie meidät korkeampaan eteeriseen värähtelyyn ihmiskunnassa. And 5 minutes silence
5 minuutin hiljaisuus.
focus on your own country. Ja nyt keskittäydy omaan maasi. And invoke help. And we have for that work 3 minutes silence. Ja nyt kutsumme apua Suomelle ja pidämme 3 minuutin hiljaisuuden. And now call help and protection to your own circles, your family members, friends and your grandparents. Ja nyt voimme kutsua omaan perheeseemme, ystävillemme ja lähimmäisillemme apua. And 1 minute silence, 1 minuutin hiljaisuus.
And as a group we strengthen our daily dedication to the service of humanity ja vahvistamme jokapäiväistä omistautumistamme ihmiskunnan palvelemiseen. Renew your pledge to your master. Uudista lupauksesi mestarillesi. Let us visualize now the Holy Spirit above humanity. Nähkäämme nyt Pyhä Henki ihmiskunnan yläpuolella. That we learn to correct our mistakes, niin että opimme korjaamaan virheemme. And visualize the Christ in the heart of humanity. Ja näe Kristus nyt ihmiskunnan sydämessä and in the heart of every single country ja jokaisen maan sydämessä. And let us sound as one great voice the mantra of unification, ja yhtenä suurena äänenä lausukaamme yhdistymisen mantra. Sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love which underlies the happenings of the time. Let vision come and insight, let the future stand revealed. Let inner union demonstrate, and outer cleavages be gone. Let love prevail, let all men love. Let love prevail.
love prevail. Let all men love. Sound Om and wait silently, holding the mind steady. Lausu Om ja odota hiljaa, pitäen mielesi vakaana. Holding the mind in the light and the presence of the Christ. Pitää mielesi valossa ja Kristuksen läsnäolossa. Again sound the Om with the intent of refocusing yourself upon the Christ's task. Lausut taas Om tarkoituksella keskittäytyen uudelleen Kristuksen tehtävään. Visualize that humanity is healed. Visualisoi, että ihmiskunta on parantunut. Visualize that the matter has been transformed. Näe, että aine on transformoitunut. The etheric body of humanity is more transparent. Näe, että ihmiskunnan aura on enemmän läpinäkyvä. Is healthier, on terveempi. Is stronger, on vahvempi. Is healed, on parantunut. Recognize that our original focus have been shifted to the higher levels. Tiedosta, että alkuperäinen fokuksemme on siirtynyt korkeammalle tasolle. And we sound Om, thus closing today's work. Lausumme Om ja täten päättäen tämän päivän työn.
Thank you, dearest friends. Kiitämme taas rakkaat ystävät. Thank you for standing together. Kiitämme, että seisotte yhdessä. Thank you for your participation ja osallistumisestanne. So, as we have been sending for you also some notes, we have changes now all the time because of this situation. Meillä on koko ajan muutoksia, kuten olette saaneet meiltä sähköpostia. So we are not going to have tomorrow ask meditation. Meillä ei ole huomenna tuota asking mietiskelyä because we're needing to now make a new platform for our coming conference, koska meidän täytyi aloittaa uudelleen suunnittelu meidän konferenssimme suhteen. We are having all the time meetings and a lot of planning, and we need to now find a new online way to work with all together. Ja meidän täytyy löytää tuo yhteinen muoto, millä lailla sitten toimitamme konferenssin. So we will send you the notes when we actually can resume after we have been fixing all of these things what we have to now focus upon. But follow your emails because there might come very quickly a call to the meditate together because of these emergencies. So let us now be tolerant and patient, but continue our meditative work every single day. Ja jatkamme joka ainoa päivä mietiskelytyötämme. That is the most important that we need to do at the moment, sillä se on todellakin kaikesta tärkeintä, mitä meidän täytyy tällä hetkellä tehdä. And we hope that you all are well. Toivomme, että te kaikki olette terveitä, vahvoja, strong, and strengthen your etheric body. Get some sun as well, and make sure that you are taking green things, living things. Muistakaa, että juotte paljon vihreää ja olette myös auringossa. There are many hints going around which are very good. Monenlaisia vihjeitä menee nyt netissä, jotka ovat todella hyviä. And we were thinking to collect also for yourself something what we would like to point you out. It is a little device which is called Silver Pulsar. It is an organization company called SOTA, S-O-T-A, which is making this kind of little devices which is actually able to purify your blood from bacteria and parasites and viruses. So please check that from internet, SOTA, SOTA, and maybe it is sota.com, and then the name is Silver Pulsar. Ja todellakin haluamme antaa teille pienen vihjeen. Tsekatkaa tuo firma, jonka nimi on SOTA, hassusti suomeksi, ehkä se on sota.com, jolla on tämmöinen kuin Silver Pulsar, joka pystyy puhdistamaan verestä viruksia ja bakteereita ja parasiitteja, jotenka jos olette kiinnostuneet tällaisesta, niin katsokaa netistä. So we send you a lot of blessings and lot of love, and let us work together strongly. Lähetämme paljon rakkautta ja valoa kaikille, siunauksia, ja työskennelkäämme voimakkaasti. And
We will come back soon. We will let you know when we are having these regular meditations. Ja lähetämme teille viestiä, kun pääsemme tuohon normaaliin rytmiin. Now namaste and good night from Finland. Ja nyt hyvää yötä täältä etelästä. Try